Moi. Mä oon Kari. Mä oon viime aikoina miettinyt, että miksi miehet pelottelee toisiaan. Mä en tiedä, että onko se jotenkin laajemmallekin levinnyt tapa, mutta ainakin mua peloteltiin silloin, kun mä sain lapsen. Mulle sanottiin, kun meet sinne synnytyssaliin, niin älä sitten pyörry. Tai älä ainakaan liukastu siellä. Tiedä, mitä kaikkea siellä synnytyssalin lattialla on. Eikö sitä voi sanoa vaikka, että hei, susta tulee isä, mahtava juttu. Tai sitten, jos ei uskalla kehua, niin sitähän voisi sanoa vaikka, että tsemppiä. Isäksi tuleminen, se on iso juttu. Se tulee muuttamaan sun elämän ihan kokonaan. Mä en tiedä mikä siinä on. Että meidän miesten pitää, jos ei nyt pelotella, niin ainakin vinoilla toisillemme. Mä uskon, että jokainen mies pelkää ainakin vähän, jos sulle tulee se tilanne elämässä, että sussa tulee isä. Mä muistan sen tilanteen silloin lapsina, kun me pelattiin jalkapalloa porukalla. Joku potkasi sen pallon aivan täysiä mun naamaan. Pam! Hiekka vaan pöllähti ja veri turskahti nenästä. Mulla meinasi tulla itku. Muut pojat tietysti ilkku, että no niin, sattuko? Siinä mä sitten pyyhin räkää ja kyyneleitä mun hihaan. Ja mua nolotti ihan hirveästi. Sitten mä vaan huusin, ei sattunut. No ei varmaan. Ja mä juoksin sen pallon perään, että kukaan ei olisi nähnyt mun punaista naamaa. Niin, koska eihän tosimies, se ei itke. Ja tunteista ei puhuta. Ei. Varsinkaan silloin, jos sattuu tai pelottaa. Sitten mennään muutaman vuosikymmen eteenpäin. Ja kaikki muuttuu, kun musta tulee isä. Kun synnytyssalin ovet sulkeutuu mun takana, mut valtas vahva tunne. Mä en tiedä miksi. Ehkä sun alitajunta muistaa hajut ja äänet, mutta mulle tuli vahva olo, että tässä on jotain tuttua. Wow. Kehon automatiikkaa. Eihän sinne voi tehdä muuta kuin ihmetellä, mitä muuta sä voit tehdä isänä muuta kuin olla pois jaloista, pyytää anteeksi, sivellä selkää, ottaa vastaan haukut ja tsempata. Hei, sä pystyt siihen.
Ja yhtäkkiä uuden ihmisen huuto kaikuu sun korvissa. Syvä reenaat. Joo. Joo, ihan rauhassa. Ihan rauhassa, ei mitään. Miten pieni ja painava elämän alku. Kun me ensi kerran katsottiin toisiamme, taivaalla paistoi tähdet ja lapsen silmissä paistoi tähdet. Vau! Mikä tajunnan laajennus. Tässä on koko universumi ja ikuisuus. Niin ja ei. Kyllähän sen näkee. Tällä on mun palo silmissä. Tätäkö tää nyt on? Isyys. Mistä se mun mummo senkin tiesi, kun se sanoi? Loppuu ne siunkin juoksemiset. Pieni lapsi, sinisilmä, punaposki, ruususuu. Istu siihen polvelleni. Siinä on sulle laulupuu. Paistaa aurinko. Vuosi menee yllättävän nopeasti ja lapsi on jo niin iso, että se nukkuu päiväunet omissa rattaissaan. Kun sulla rupeaa pikkuhiljaa univaje hellittämään, sä muistat, että aine, olihan niitä mulla kavereitakin jossakin. Siispä on aika tavata mun vanha tuttava, kohtalotoveri ja kokenut soturi, jolle on siunaantunut jo 4 lasta. Moi Marko. Okei, kiitti. No, mitäs sulle kuuluu? Kari, voi helvetti, me ollaan miehiä, meitä on huijattu. Marko, ei kai nyt sentään. Joo, tota mä just tarkoitin, suakin on huijattu. Eikö sullekin sanottu, että lapsen saaminen on hyvä juttu?
Ei se ole mitään hyvä juttu. Marko, mitä sä nyt? Joo, mä tarkoitan niitä valokuvia. Tajuatko? Jokaisesta perheestä löytyy niitä albumeja ja niissä on valokuvia niistä vakavista isistä lapsineen. Niillä on pyhäpuvut päällä ja tukat kammattuna hienosti jakaukselle, mutta niiden miesten katse. Kari, sä tiedät, millainen ilme on vangitulla eläimellä. Kari, sä et ole enää mikään muu kuin pelkkä kuski, kyökkikeijo ja roskapönttö. Meillä ei ole aikaa tavata edes meidän kavereita enää. Sä oot menettänyt täysin sun itsenäisyytesi. Tajuatko? No niin. Nyt ne siellä jo huutaa ja tappelee. Me ajettiin eilen Norjasta. 10 tuntia yhteen putkeen. Lapset yski koko matkan. Sitten kun me päästiin kotiin, niin nuorin alkoi oksentaa. Arvaa, nukuttiinko? No niin. Nyt siellä jo itketään. Mun täytyy mennä. Niin. Joo, Marko, joo. Me vaan ihan rauhassa. Niin. Toi on kyllä ihan totta, mitä Marko sanoo. Mä en ole enää mun elämässä ensimmäinen, toinen. Tuskin mä oon palkintosijoilla ollenkaan. Niin no. Toisaalta nyt on ehkä vähän liian myöhäistä miettiä, ollako isä vai eikö olla isä. Hei nyt Kari. Nyt ihan oikeasti. Nyt loppuu tää jossittelu. Jos mä haluun olla tosissaan isä mun lapselle. Ja kyllähän mä oikeasti haluan olla isä mun lapselle. Olin mä sitten vaikka kyökkikeijo tai roskapönttö. Ei kyllä, nyt on ihan liian hiljasta. Mun täytyy mennä tarkistaa. Hei, Marko, pärjäätkö sä siellä? Hei, mä kyllä ymmärrän ihan täysin. Sovitaanko, että mä tuun vaikka joku toinen kerta? Mun täytyy viedä toi sinappitykki nyt äidilleen. Hei, veli hyvä.
yritä saada levättyä ja rauhaa ja kaikkea hyvää koko teidän porukalle. Mä en tiedä, oliko mulla ollut se taito koko ajan, mutta jossain vaiheessa matkaa selvisi, että mä olen tosi hyvä leikkimään barbeilla. Siis leikki. Sehän on lapsen työtä. Ja isänä sulla on suuri vastuu katsoa sen perään, että kaikki sujuu hyvin. Mutta joskus tulee tilanteita, että isi tippuu kärryiltä. No, miksei? No kun mä sanoin just, sä et voi saada enää karkkia, koska sä olet syönyt jo 2 päivää karkkia, ja jos sä saat vielä karkkia, sulle tulee maha kipeäksi. Kyllähän sen sun pitäisi ymmärtää, noin iso tyttö. Hei, mihin sä meet? Muutan pois. No mikä tässä nyt on niin vaikeeta? I hate you, bitch. No eihän noin saa sanoa. No mut älä sitten sano, että se on helppoa. Jos se on vaikeeta, niin se on vaikeeta. Hetkinen. Mistä sä ton oot oppinut? Mitäs luulet? No nyt. Mä haluun mun äidin luokse. Joo. Mut sun äiti ei ole nyt täällä. Nyt loppu toi kiukuttelu. Sä meet sun omaan huoneeseen ja sä pysyt siellä. Mutta sä vaan pelottelet, etkä kuuntele. No kyllähän minä kuuntelen. Äiti aina ymmärtää, jos mulla on huono olo. Mutta sä vaan huudat. No enhän minä huuda. Huudatpas. Mites tässä nyt näin kävi? Ei oo mitään hätää. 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 Jos sovitaan, että ei syödä enää karkkia, mutta jos mennään vaikka kauppaan ja
Ostetaan jäätelöä. Joo, isi. Se tunne ja tilanne, kun sä häviät väittelyssä sun 6-vuotiaalle lapselle. Ei ole hävinäky. Mutta mistä se jotenkin, miten se osaa painella musta jotain nappeja. En mä itsekään tiedä mitä nämä napit on. En mä saa rähjätä tälleen mun omalle lapselle, millainen isä mä oikein oon. Ei. Niin. Musta tuntuu, että nämä on jotain pomminappeja. Mutta niille täytyy tehdä jotain, että mä en niin kuin pimaada tai pamaada. Kari. Niin? Sun isäs oli pomminappi, kun sua teki. Joo. Joo. Kiitos. Hei, kiitos oikein paljon. Hei, tiedät sä mitä? Tiedät sä mitä? Niin. Me taidetaan tarvita ammattiapua. Joo. Sä taidat tarvita ammattiapua. Joo. Me taidetaan olla sekaisin. Joo, Kari. Sä oot sekaisin. Mut Kari, muista yksi juttu. Älä näytä niille negaa. Älä koskaan näytä niille negaa. Joo. Kiitti hirveästi. Joo, tule vaan. Hei, kiva tavata. Joo, kiitos. Juu, istu vaan siihen. No niin. Oliko tämä nyt eka kerta, kun me tavataan? Joo, on tää ihan eka kerta. Joo. Kiva tavata. Niin, haluaisit sä kertoa, miksi sä tulit tänne psykoterapiaan? En mä nyt oikein pysty, kun mulla menee tässä vähän toi kasetti jumiin. Ai, okei. No ei se haittaa, jos kasetti on jumissa tai jos ei osaa heti kertoa, että mistä kenkä puristaa. Niin, sä kuitenkin halusit tulla juttelemaan. Joo, haluan. Joo. No, sopiiko, että mä sit vähän ensin kyselen ja kartoitan tilannetta? Joo, kai se nyt sit sopii jo. Okei, hyvä homma. Joo. No onko sulle viime aikoina tapahtunut jotain poikkeavaa tai onko sun elämässä nyt ollut enemmän paineita tai onko nyt ollut pidempäänkin semmoinen olo, että ollut sanot, että kasetti jumissa? No, sen jälkeen kun mä sain lapsen, niin mun olo on ollut vähän. Onko sulla lapsia? Ei, mulla ei ole lapsia. Joo, se on. Ei se ole niinku helppoa lapsen saaminen ja kasvattaminen. Ei varmasti. Se on iso vastuu tuo vanhemmuus. Joo. Ensin sitä jotenkin vaan niinku ihmettelen, että miten tässä näin kävi ja sitten sitä jotenkin niinku vaan niinku sinnittelee ja sitten sulle tulee univelkaa ja sitten sua rupeaa väsyttää se säätäminen, koska sun koko elämä pyörii sen
lapsen ympärillä. Anteeksi, kun mä nyt... Ei se mitään. Kuulostaa siltä, että no pyörryttääkö se, tuleeko siitä semmoinen pyörryttävä olo? Joo, nimenomaan se Joo. pyörryttää mua. Joo. Toi on varmasti siis raskasta. Vanhemmuus, varsinkin jos on pieni lapsi, niin kyllähän se raskasta on. Kyllä. Joo. No, mitäs muuta tuntemuksia on ollut kuin se pyörrytys? No joo, välillä mua ärsyttää. Ai, ärsyttää. No joo, se lapsi, kun se on jo sen ikäinen, että sehän kiukuttelee. No onko sulla kertoa jotain esimerkkiä? No, onhan mulla sulle esimerkki. Oho. No niin. No niin, joo. Lapsi. Okei. Moi. Moi. Miten tää nyt? Joo. Minä. Joo, terve. Moi. Ja se tilanne menee näin. Mä niinku kiellän sitä lasta ja sit se niinku hermostuu ja sitten mäkin niinku hermostun ja mä en saa otetta siitä koko lapsesta. Eihän se ei tottele mua. Ai, no, mitäs sitten tapahtuu? No. Niin, kyllä. Niin no, sä voit jatkaa sitä kohtaa, että mähän voin sanoa tähän kohtaan, että lapsethan on siis tosi omapäisiä. Niin. Se on ihan terveen lapsen merkki se. Joo. Mutta niin, ootko sit sä miettinyt siellä, että sinä, niin sitä, että miksi sulla menee sitten hermot sun lapses kanssa, kun se kiukuttelee? No mutta toi on ihan yksinkertainen juttu. Kyllä sen lapsen pitää totella mua. Joo, siis ymmärrän toki että niinhän sä haluat. Ja niin kaikki vanhemmat varmasti haluaa, mutta oot sä miettinyt sitä, että auttaako siinä se, että sä hermostut? Ei se auta. Kyllä. Joo. Muistatko sä omasta lapsuudesta semmoista tilannetta, että sun vanhemmilla olisi mennyt hermot sun kanssa? Joo. Kyllä mä muistan ainakin yhden kerran. Joo, kyllä. No, miltä se pikkukarista tuntui silloin? Niin no. Kyllähän se pelotti. No mites, muistat sä kiukutellees silloin? Kiukuttelitko? Ei, en mä kiukutellut. Silloin olisi tullut vaan remmiä. Siinä piti vaan olla ihan hiljaa. Joo, toi remmi kuulostaa tutulle. Sillä on pitkät perinteet. Kyllä. Joo, mutta eihän niin saa tehdä enää. Ei se mitään Ei kasvatustapa ole. Saanko mä sanoa jotain? Joo, totta kai. Sano vaan. En mä halua, että mun niinku lapsi pelkää mua. Enkä mä halua, että... Mutta kun mulla vaan meinaa mun pää räjähtää. Ai. Niin, ikävä tilanne. No, oot sä räjähtänyt? Onko mä räjähtänyt? No en oikeastaan, kerran mä melkein räjähdin, mutta
se tilanne oli semmoinen, että se sai mut niinku pysähtymään. Ahaa, mielenkiintoista kuulla. No, voitko kertoa siitä sitten vähän vielä tarkemmin, siitä tilanteesta? No, se tilanne oli se, että mulla oli pinna tosi kireä. Ja tää mun lapsi rupesi kiukuttelemaan, koska mä kielisin siltä karkit. Mm-hmm. Ja sitten mun lapsi sanoi, että mä vaan niin kuin huudan ja että mä en siedä ollenkaan, jos meillä on riitaa. Okei. No niin. Mitäs sitten? Muistatko, mitä sitten tapahtui? Joo. Sitten mun lapsi sanoi, että mä en saisi vähätellä toisten tunteita, vaikka se olisikin vaan kiukuttelua. Toi kuulostaa isolta oivallukselta. Tai siis fiksu lapsi sulla. Joo, ihan liian fiksu mulle ehkä. Mutta sitten mä ajattelin, että voi herra jestas. Olisi oikeasti niin kuin roolit vaihtuneet, että niin kuin lapsi opettaa isäänsä. Ja sitten mä rupesin miettimään, että onko tämä oikeasti semmoinen koti, jossa lapsi ei saa näyttää sitä, että sillä on paha olo. No niin. Nyt Kari, tuo kuulostaa tosi isolta oivallukselta tuo. Kyllä, kyllä. Ja toi, että sä osasit tuossa tilanteessa niin kuin pysähtyä, niin se kuulostaa tosi hyvältä, että sä noin hienosti sitten siinä tilanteen otit haltuun. Ja nyt ihan selkeästi tässähän nyt näkee, että sä myös huomasit, nyt sä kuuntelit myös sun lastas ja huomasit myös lapsesi näkökulman ottaa huomioon. Mutta pikkukari varmasti oli siitä vähän sitä mieltä, että muistellaan sitä sun omaa menneisyyttä, niin varmaan aika epäreilu tilanne. Joo, en mä ole tottunut tommoseen. Niin, kiukutteluun. Niin. Kyllä. Mutta toi tilanne kyllä, että nyt ehdottomasti kun sä sanoitkin tuossa, että se on hieno homma, että sä nyt haluat, että remmi ja tuo tommonen rähjääminen, että se olisi historiaa. Okei, joo. No kiitos. Mutta miten tämä terapia tästä niinku etenee? Niin, tästä kohtaa edetään sillä tavalla, että tässä käydään vähän näitä tilanteita läpi ja jos sä haluat leikkiä noiden nukkeen kanssa, niin sekin toki sopii. Okay. Ihan mulle kyllä. Mielenkiintoista tietysti seurata myös tämä teidän vuorovaikutusta kyllä. Hurjaa, joo. Niin tuohon tilanteeseen vielä, niin miltäs toi tilanne tuntui nyt niin kun mietit näin jälkikäteen, että pelottiko toi tilanne niin kuin sitten taas isänä? Joo. Arvaa vaan, pelottiko joo. Joo, niin nythän Kari sä teet semmoista työtä, että sä purat sellaista muurahaiskekoa, missä sun vanhemmat ja isovanhemmatkin on istuneet. Ihan totta. Toi kuulostaa tosi tuskaiselta. Niin no sitähän se vanhemmuus usein on. Niinhän se menee. Mutta tosiaan niin sä halusit tuossa kohtaa sitten tulla juttelemaan mun kanssa, niin sehän on tosi fiksu ja vanhempana vastuullinen teko. Ja jos sä haluat, niin voidaan jatkaa sitten, kun sä tuossa muistelit sitä omaa lapsuutta, niin tuliko siellä vastaavia tilanteita mieleen? Joo. No, ehkä mä nyt sitten
haluan, että sen takia kai täällä terapiassa sitten käydään. Mutta mites toi vaitiolovelvollisuus? Joo, mä merkkaan vaan ensin tänne. Voidaan käydä, jos vaan sulle sopii seuraavalla kerralla sitten tuosta. Että voidaan sitten jatkaa. Joo. Niin, vaitiolovelvollisuus, kyllä. Niin se toki on meidän kahden keskistä tämä keskustelu, että terapeutti-potilassuhde, niin se on luottamuksellinen suhde, kyllä. Paitsi toki, jos on tapahtunut jotain rikollista. Ei mulla nyt mitään semmoista. No hyvä. Mutta miten sitten toi niin kuin lääkitys? Tarviinko mä jotain lääkkeitä? En mä usko tässä mitään lääkkeitä tosiaan tarvita. Mutta tosiaan niin voidaan tehdä muutamat testit. Mites saat sä nukuttua? Joo, kyllä mä ihan saan nukuttua. Ja heräätkin aamulla, ettei koko päivä mene sängyn Joo, pohjalla. kyllä mä ihan herään. Kotihommat tulee tehtyä. Mites toi ahdistus? Joo, saan mä kotihommat tehtyä. Ahdistus, ei mulla ole semmoista, ei. Semmoista, mikä rajoittaa sitä omaa toimintaa. Niin kyllä musta tuntuu, että ei tässä nyt lääkkeitä tarvita. Että ei tämä isyys nyt ainakaan mitään lääkkeitä vaadi. Mutta tosiaan tehdään muutamat testit ja katsotaan sitten sekin vielä, kartoitetaan tässä. Ja kun puhutaan tuosta kasvatuksesta vielä, niin se on kyllä totta, että kasvatus on kyllä muuttunut tosi paljon, mitä se joskus oli. Niin joo, on se tietysti, niin kuin, että nykyään puhutaan ihan kaikkea niin kuin tunteista ja tommosista, äidit ainakin puhuu. Ja isät myöskin, että se on kyllä hyvä juttu, että totta kai isätkin tarvii saada sinne tunteisiinsa jotenkin kosketuksiin. Ja niin sä kerroit tuosta pyörryttävästä olosta, niin joo, väsyneenä varsinkin, niin kyllähän niitä semmoisia ikäviä fiiliksiä tulee pintaan ja sitten kun tulee sitten sitä vastalausetta sieltä, niin silloin kun sitä käy sitä omaa lapsuuttaan, niin usein vanhempana saattaa tulla semmoinen olo, että on vähän hukassa. Joo, täällä me niitä sitten puretaan ja terapiassa se on ihan hyvä paikka sitten just käydä näitä juttuja läpi. Kyllä, joo. Ja nuo tunteet, kaikillahan meillä tulee noita tunteita ja tilanteita, että tunteet tarttuu vähän niin kuin rattiin. Mutta tässä kohtaa on nyt tärkeintä on tietysti kuunnella niitä tunteita, että ne tunteethan on vähän niin kuin lapsia. Että ei niitä nyt oikein voi päästää rattiin, eikä niitä lapsia eikä tunteita ihan peräkonttiinkaan tunkea, mutta yritetään saada ne tilanteet haltuun sillä tavalla, että ne on nätisti takapenkillä, kuunnellaan ja hallitaan tilannetta. Ja kyllä sä varmaan vanhempana sen tilanteen tiedät. Joo, mutta mä en kyllä osaa ajaa autoa. Ai, no joo, no sillä nyt ei ole mitään väliä, kunhan sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan ratilla. No, huumori on varmaan ihan okei tässä kohtaa. Joo, kyllä. Joo, aika tässä, kello käy. Taitaa tulla, tässä nyt sitten sä varmaan maksat noilla hyvinvointiseteleillä. Joo, ilman muuta, mä maksan hyvinvointiseteleillä, joo. No niin, voidaan sitten aloitella tätä meidän syksyä, että 2 kertaa viikossa ja saadaan tilanne tai tosiaan prosessi käyntiin tässä ja niin mullakin tämä muisti alkaa olla mitä on. Okay. Joo, niin seuraava aika mulla on jo tuossa maanantaina kello 12, että nähdäisikö me silloin seuraavan kerran? Joo, ootas maanantai, mulla on applikaatio täällä mun kellossa, mä avaan mun kalenterin, vähän missä se on tuolla. Se maanantai kello 12, niinkö? Joo. Joo, kyllä se niin kuin sopii mulle. Voinko mä kysyä yhden kysymyksen? Joo, totta kai sä voit kysyä kysymyksen ja musta tuntuu, Kari, että just toi kysymisen taito, niin se onkin sitten se tärkein taito, mitä sulta löytyy. Ja musta tuntuu, Kari, että sä oot nyt oikealla tiellä.